No niin, moikkelis moi, se on JM täällä ja. Ajattelin nyt tehdä tämmösen pikaisen päivitysvideon, koska kävin tossa tänään Steamissa ja huomasinkin, että Awesome Nauts on tällä hetkellä alennuksessa -66%, eli hinnaksan pärähtää sitten 3,39 euroa vanhan kympin sijasta. Ja lisäksi kaikki skinit ja DLCt ja skinit ja soundtrack niin on myös tuossa 66% alennuksessa ja tarjosta on semmoset 34 tuntia siitä kun mä tän nyt rekordaan, niin enää voimassa, joten moni on puhunut mulle siitä videoissa ja kommenteissa, että hankkii sen pelin ja mahdollisesti haluu pelata mun kanssa, niin jos ette ole nyt oikeastaan hankkinut vielä Awesome Nautsia, niin nyt olisi ehkä hyvä aika hankkia, kun on tuo ale vielä voimassa, eli joskus varmaan perjantaina päättyy alennus, myynti. Ei mulla muuta, James kiittää ja kuittaa, morjens.